Olen syntynyt Mikkelissä, mutta ensimmäiset vuodet asuimme keskustassa ja Pitkäjärvellä, mutta kun olin menossa 3. luokalle, lähes 9-vuotias muutimme lähemmälle. Kun lähemmällä kävi ensimmäistä kertaa, niin tämä taustalla oleva talo ja tuo seinän taideteos jäi ikuisesti mieleen. Musta se on kaunein taideteos, mitä Mikkelissä oli. Täällä on semmoinen historia vielä, että tämän lastentalon lahjoittivat Burosin asukkaat mikkeläisille. Ruotsalainen Buros oli Mikkelin kummikaupunki. Ja kun ne seurasivat sodan uutisia, niin halusivat lahjoittamaan tämän mikkeläisille. Lastentalo. Mä en ollut koskaan lapsena siellä, mutta sen alakerrassa oli sivukirjasto, kaupungin sivukirjasto, jos tuli mulle hyvin tärkeä paikka. Olin 9-vuotias, 2-3 vuotta luin sitä läpi ja sukelsin kirjeen, niin tietokirjeen kuin poikien kirjeen maailmaa. Ja se antoi paljon. Puhuin sitten paljon myöhemmin Ruotsin pääministerille Ingvar Carlssonille siitä, että Mikkeli on Buroosin kummikaupunki. Hän oli mitään Buroosista. Tuli idea vaan mieleen, että eiköhän voisi tulla kerran käymään Mikkelissä. Sitten soitti minulle 1987 keväällä. Hänestä oli tullut, hän oli pääministeri todellakin. Hän sanoi, että kun hän tulee SDPn puoluekokoukseen, niin voitaisiin selkeä matkustaa sinne Mikkeliin. Ja hän tuli tänne. Me tultiin Mikkeliin, mentiin Saimaalle yöksi. Sitten tultiin maanantaipäivänä lähemmään lastentalolle. Ja hän muisti lapsuudestaan, kun buurosilaiset keläsivät rahat tää talolle. Ja se oli hyvin tunteomainen hetki. Hän kertoi, miten he Ruotsissa ja Buroosissa kokivat sodan vaiheet nimenomaan Mikkelin ja mikkeläisten kautta. Olemme tulleet lähemmään kansakoululle. Kun tulin 3. luokalle, asetuin tähän kouluun Murpolasta. Meitä oli niin paljon oppilaita, että ne ei mahtunut samalle luokalle. Osa joutui lähtemään Rouhialaan. Mutta tämä koulu muutti minun elämän. Sen takia, että ensimmäistä kertaa opettaja pyysi esiintymään äitienpäivän juhlassa. Koskaan jännittänyt niin paljon kuin silloin, mutta selvisin siitä runosta. Ja sitten meitä pyydettiin kokoamaan Tiernan pojat. Meitä oli 4 nuorta. Raimo Parvianen oli murjaani. Juha Soljander, Mänkki. Aake Kalliala, Knihti. Ja mä olin Herodes. Me treenattiin tää Tiernapojat, ja se oli meidästä aikamoinen menestys täällä. Sitten ryhdyttiin tekemään keikkaa pitkin kaupunkia, käytiin Osusmerien, Meijerin ja Karjaportin juhlissa. Ja se oli kaikille meille ensimmäinen tämmöinen yhteisesiintyminen. Koulun käynti oli sitten erilaista, koska siihen aikaan vielä elittiin rinnakkaiskoulujärjestelmää, joka tarkoittiin, että 4 kansakoululokan jälkeen tai viimeistään 5 osa meni oppikoulutielle. Osa jatkoi kansalaiskouluun ja ehkä sieltä ammattikouluun. Meidän luokalta 4. luokan jälkeen tai vähän myöhemmin, ehkä 10 kuntaa lähti oppikouluun. Muut sitten kansalaiskouluun ja ammattikouluihin. Tämä koulujärjestelmän muutos on sitten, tämä muuttui kaikki vähän yli 10 vuotta myöhemmin. Olin kansanedustaja 1972, kun se tuli voimaan ja eduskunnassa päätettiin vielä siitä aikataulusta, missä vaiheessa eri koulut siirtyvät tähän yhtenäiskoulujärjestelmään. Mutta me on kaikki pidetty paljon yhteyttä, me mikkeläiset lähemmän nuoret. Ihan muutama vuosi sittenkin me kokoonnuttiin tänne koululle, tavattiin toisemme, esitettiin Tiernan pojat, kerrottiin tarineita. Ja vaikka yksi ja toinen on ollut maailmalla, muuttanut eri puolille, niin kaikki on jostain kotoisin, ja me totesimme silloin, että me olemme lopulta täältä lähemmältä kotoisin kaikkia.